Oikein hyvää päivää kaikille ja tervetuloa takaisin Sarjolaan. Jatketaan siitä, mihin viimeksi jäätiin, eli kerätään nää tästä meille kyytiin, tai siis laitetaan ne luovoiksi ja sitten kerätään ne paalaimeen ja paalataan säilörehuksi. En muuta kuin valmetti käyntiin ja otetaan toi karhotin perää. Tosiaan tää video tulee, kun mä oon tuolla reissussa, että jos en vastaile kommentteihin, niin ei käytetä superstrengthia, vaan jaha. Käytetään nyt sen verran, että saadaan se tuo tuloses. Noin. Nyt jos en heti vastaa kommentteihin, niin se on tosiaan, että kun mä syyslomaa viettämässä lasten perheen kanssa, niin johtuu ihan siitä. Sitten asetutaan tähän silleen nätisti ja aloitetaan. Noin. Kyllä siitä nyt jonkun verran varmasti tulee säilörehu, mutta ei paljon. Meillä on muutenkin niin nopea se paalain, että siinä paalaamisessa ei mene hirveän pitkään. Tää nyt on nopea homma kuitenkin loppupeleissä. Mä mietin, että tää nyt alkaa olla vähän pieni tää meidän nurmialue tässä, niin pitäis vissiin vähän hankkii jostain isompaa nurmialuetta, niin katsotaan, josko me ostettais kohta joku uusi pellonpala. Toi mä oon hirveesti mietitty tästä toi viereinen palsta. Se olisi ihan kivan kokonen. Kun näistä kuitenkin ihan hyvin tästä säilörehusta saa rahaa, niin ois se kiva, että tulis vähän enemmän rahanaa. Siellähän tais muuten olla vähän vielä siellä paalaimessakin sitä ruohoa jäljellä edellisestä, niin saadaan ainakin teoriassa yksi ekstra paali. Vedetään tästä pari kierrosta näin ihan ympäri ja sitten otetaan noin loput tosta suoria viivoja. Noin, nostetaan ylös ja sitten vetästään tästä. Asetellaan taas itsemme mahdollisimman hyvin tähän ja noin.
Kyllä tästä nyt jonkun muutama tonnin tulee saamaan näissä sitten. En nyt sinänsä siitä huolehdi, ettäkö meillä ei rahat näin, tai meillä rahat loppuisi. Lainaakin pitäisi maksaa pois. Sitä on vielä 90 tonnia jäljellä, että vähän pitäisi maksella vielä. No vedetään nyt tosta noin. Nätisti. Saataisko me käännettyä tää tästä silleen sopivasti? Kyllähän se menee. Koko ajan meinaa mennä vähän turha sivu, et jää noit pikkusia pikkukohtia tohon. Vähän isompi tämmönen karhoti olisi tietysti hyvä. Nyt ei tosiaan sellaiseen laiteta rahaa kiinni, kun meillä kuitenkin on tätä. Tämän verran pieni tää meidän palstani. Sitten kun tätä ei enää käytetä mihinkään peltohommiin, niin tästä muodostuu meidän ihan jatko-osa. Ei ihan riitä leveys. Kuinka paljon siihen jää. Tuo nyt vissiin saa paalaa meillä vedettyä. Noin. Sitten viedään tää takaisin ja otetaan paalain perään. Vähän menee turhan lähelle seinää. Koska siinä käy juurikin sitten noin. Noin. Sitten suljetaan. Toi. Jaha. Mites toi nyt on okei sitten? Hetkone. Onks tässä joku? No, tehdään nyt tälleen sitten. Mä en jaksa alkaa kikkaile. Meneekö loppupäivä aikaa siihen? Noin. No. Laitahan ne. Et nyt oo tosissas. Tää ei aina voi laittaa näitä, voi hitto. Ihan pikku hetki vaan.
No niin, tässä taas nyt, josko se. Nyt on kaikki kiinni. Aha. Noin. Ai siellä on olkia. Antaa olla vaan. Ei se meitä haittaa. Sitten vaan. Tää tosiaan onkin tosi quick bailingi. On vähän laajempi toi noukinta-alue näköjään. Ainakin äsken otti tuolta sivustakin vähän. Kyllähän tässä näyttää ihan mukavasti muutama paali tulevan, niin. Neljä vai viisi paalia on jo tehtynä, niin. Vähän nyt jännästi ajelen tässä, mutta ei se haittaa. Näillä mennään, näillä mennään. Noin ja. Sieltä sylkäs ulos. Vielä on monta sataa metriä tota verkkoa, kun päällystä, että muovia, mitä onka. Näyttää sitä tulevan paljon. Tosiaan, jos olisi vähän isompi pelto, niin pystyisi vetää sellaisia pitkiä nättejä suoria viivoja tuohon, mutta aina minun tapauksessani ei tule koskaan ole suoria, mutta melkein suoria. Kerätään täältä mahdollisimman paljon. Taas se otti tosta sivusta. Mielenkiintoista. Ei taida tulla enempää paaleja, joo. Tai en usko, ainakaan. En usko, että tästä tulee täyttä. Joo, ei tuu. Noin. Mä otin tosiaan sen manual attachmentin irti, niin mua nyt häiritsee, että minkä takia tää ei halua toimia, tää ovi. Ihan. En vitti sanoa edes mistä. Nyt ei oikein tää yksikään ovi. No mikähän tähän nyt on tullut. Valot saa tosta.
Noin. Joudutaan nyt tekemään ihan näin. Otetaan toi tosta tohon sivuun. Niin saadaan toi paalain sit tonne. No. Siihen vaan. Sittenhän meidän pitäis ottaa varmaankin noit paaleja tuot vähän kyytiin. Viedä ensin kärry sinne. Missähän meidän paino taas on? Tossa on meidän paino. Viedään tää kärry ensin tänne. Eli 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 paalia tuli. Mun mielestä ihan kiva määrä. Saatiin piikit kyytiin. Sitten kun vielä saatais paino, niin vähän helpottais. Noin. Ja sitten muuten kuin nostelemaan paaleja kyytiin. Sitten päästään taas vähän pidemmälle ajomatkalle. Ei se nyt loppupeleissä niin pitkään, mutta ainahan siihen vähän aikaa kuluu. Vajelee tonne biokaasulaitokselle. Saataisko me näin jotenkin nätisti tohon pinoon? Minä ja nätisti pinoon ei olla koskaan oltu hyvä yhdistelmä, mutta aina yritetään. Mä oon vähän sellainen viharakkaussuhdessa sen kanssa. Noin. Kiinni niin ei karkaa. Olisi siihen varmaan kolmannenkin saanut, mutta ei ole nyt niin sanotusti tarvetta laittaa kolmea pinoa. Noin. Sitten nostetaan ylös ja noin, sinne putos nätisti. Ai että, tosi kiva. Ihanasti tipahdit sinne. Onneksi mulla ei ole kuitenkaan sitä modia päällä, että tähän voisi peltoon jäädä jumiin. Mä en tiedä, että ei varmaan tähän peltoon jäisi jumiin, mutta johonkin voisi jäädä jopa jumiin. No toi nyt on aika yllättävän siististi saanut noin pinoa. Tommahan sit viimeisenä otetaan nää nyt tästä.
Paljon tämmönen painaa? 1,3 tonnia. Mietin vaan, että jos olisi yrittänyt ottaa kaksi kerralla, mutta vähän veikkaa, että se saattaa olla turhan vaarallista. Saataiskohan me joku nätti pikkukuva tästä, kun laitetaan toi hudi pois ja noin. Jes. Se tarvii vielä kaveri siihen päälle ja sitten tuolta toi yksi. Niin sit päästäänkin jo. Laittaa ne käymään ja katsotaan jos nukuttais yön yli ja saatais tässä jaksossa vielä myytyykin ne. Tai siis saadaanhan me jos mä haluan. Tässä ei oikeesti oo mitään muuta tekemistä enää. Tässä jaksossa, kun noi pellotkaan ei tuu olee valmiita ihan hetkeä. Ja me siellä Koskenkylässä tehtiin sen verran toimeksantoja, niin mä en edes tiedä, että oiskos täällä mitään meille tarjolla. Noin. Kyllä mä antaisin itsellesi jonkunlaisen. Kasin arvosana. Kipotetaan painoa tätä sitten tuohon eteeni. Jaksataan sitten vetääkin tuota kärryä. Noin. Nyt vaan kärry kiinni ja tai itse asiassa ei laiteta sitä kiinni vielä vaan meidän pitää kuitenkin kanoille antaa ruokaa. Ne ahkerasti tekee meille munia. Noin. Ja sitten voidaankin oikeastaan. Kyllä toi riittää niille. Nukutaan sitten ja otetaan seuraava kuukausi vastaan. Kuukin meni siellä niin nopeasti, että ei näkynyt kuin pikku viiru vaan. Katsotaan näin lupia. Hyvin on ruokaa, laitetaan täyteen nyt joku kerta mahdollisuus on. Siellä on yksi täyssatsi kananmunia. Jaha, tästä saisi saman tien sitten vedetty. Mikäs teidän käymisprosessi on? 43, voi hitsi. Ja soijapavut on tulossa ihan hyvää vauhtia. Tää kyllä. Mä en nyt ala sitä vielä vetämään tuot nurmeen, mutta meillä ei oo tässä oikeesti mitään tekemistä. Niin vähän voisi tästä nopeutta aikaa. Mikäs on nyt te prosentit? Kuusikymmentäseitsemän.
näyttävästi menee tonne aamuvasti. Ei oo sentään soijapavut vielä valmiit. Nää on 91. Mikähän nois nytte? Eeveli kanat unohtu. On niillä vielä näköjään ruokaa. On niillä hyvinkin. Tannetaan niille nyt täyteen. Joko nytte? Noin, nyt päästään viemään. Herranen aika. Ruohokin on niin korkealla, jotta... Täällä on muuten varmaan nyt olisi puintitoimeksiantoja. Paalausta. Kääri siitä rehupaalia ja kuljeta paalit vaikka biokaasulaitos. Apua, että on muuten isoja summia. Onks tää mitä on tää sentään? No, en mä nyt lähde kyllä paalaamaan. Niistä sais kyllä tehty ihan hyvin. Niinku rahnaa. Ja kun mä sanon, että ihan hyvin, niin todella hyvin. Että jos haluaisi, niin... Saattaa olla, että teen ne niinku kameraa ulkopuolella, mutta... Olisikohan se pitänyt sittenkin se paino laittaa tohon taakke? No. Tossa olisi... Onko 125? 124 olisi sadokorjuutehtävä. Minkähän verran me saadaan noista soijapavuista tavaraa? Näkyisköhän siinä ennustetta, että paljon siitä tulee? Ei näy. Tästä voi tulla muuten mielenkiintoinen matka. Nähdään siellä biokaasulaitoksella. Jaha, aletaan lähestyä meidän biokaasulaitosta. Tosiaan joo, ensi kuussa sais alkaa sitten ton puinnin, että mä miettin, että jos mä tekasin sit pikku timelapsen tohon loppuun, niin saatas sitten puintikin suoritettua. Siellä on biokaasulaitos. Sitten katsotaan vielä, että mihin nää tää menikään taas. Noin, ja se taisi olla, että se meni, joo. Mä nostelen taas ne tonne, niin. Ihan hyvä määrä tulee rahaa. Sitten vilkaistaan vielä, että kaikki meni. Hyvä. Ja sitten siitä tuli ympäri tulospalkkiotakin vielä. Eli paljon me tienattiin näistä nyt 14 tonnia.
me saatais yhdestä paalaushommasta enemmän. Plus sitten, kun ne pitää toimittaa tänne, niin... saatais vielä lisäpalkkiota siitä. Mehän saadaan sitten osa siitä myynnistä. Mut mä nyt nopeutan aikaa sen verran, että päästään seuraavaan aamuun. Kymppiin ja... Vieläks täällä on paljon paalaustehtäviä? On. Tossa olisi niinku 25 000 euron paalaushomma. Se on aika iso paikka kyllä. Et siinä riittäis hommaa. Mut niin riittäis näissä puintihommissakin, että... Mielenkiintoista olisi nähdä, että... Kauankohan sellaisessa mielessä? No mä varmaan teen se 25 tonnin tossa kameran ulkopuolella ja saatan tehdä siihen jonkun toisenkin, jos... aikaa jää. Mä varmaankin vuokraan siihen sitten jonkun vähän paremman. Täällä ei ole mitään hyvää. Niittokoneet. Itse asiassa, ei kun mä haluan sen meidän pikapaalaimen, kun se on niin nopea, mutta... Paljonhan täällä kaikkea on. Mihin tää sopii? Oo. Oh. Tän työnopeus on 5. Mä haluais semmoset, että sit se tekis saman tien luokoja. Se vois vaan sitten... vetästä sillä. No. Nähdään siellä meidän farmilla, niin aletaan puintihommia. No niin, täällä ollaan. Sitten otetaan puimuri alle ja jos saadaan ovet auki vaan. Mikähän tähän nyt on tullut, että ei halua toimittaa ovi? No toi riittää mulle, kunhan pääsee puimuriin sisään. Tai kunhan me saatais se ulos. Sekin pitäis. No, saatiin me se ainakin ulos. Sit levitetään se ja tota... Toi tosta perään ja lähdetään puintihommiin. Onneksi me pystytään ajaa tähän meidän omalle nurmialueelle, jos mennään vähän ahdasta muuten. Se on jännä, kun toi sato on tolleen niinku punaisella. Mitähän mä oon tehnyt väärin? No ehkä tää peli olisi voinut kertoa mulle. Tällästä se välillä on. Mutta mä teen tästä timelapsen, niin ei tuu ihan tunnin mittaista videoa.
No niin, nyt ollaan loppusuoralla tässä. Vedetään vielä nämä viimeiset soijapavut kyytiin. Sitten onkin uinit puitu. Ei enää kauan, niin... Tohon jäi ihan pikku kaistalle, niin pitää käydä hakea se vielä. Tosta nostetaan pöytä ja... Tuolikin näyttää olevan pikku kaistalle. Vahingossa väärä nappi. Noin, ja vielä toi. Kaikki ei kyllä varmaan mahu meidän traileriin. Joudutaan heittää uusi kiekka. Ei anneta se häiritä. Nyt on puinit puitu. Kyllähän tästä nyt jonkun verran tuli tuot soijapapu, mutta... No, ei paljon. Ja mä tosiaan tein tässä kameran ulkopuolella myös sen meidän paalaustehtävän valmiiksi. Ja siitä tulee, mä lainasin koneet. Ihan hyvä summa tulee siitäkin. Se on täällä, saatiin keissini. Kaikki mitä tässä nyt on enemmän. Laitetaan sisään, niin on meille profitti, eli voittoa, ja saadaan ihan kivasti rahaa. Semmonen, mitähän siitä olisi niitä paaleja tullut jotain 40 kappaletta, niin onneksi oli se nopea paalain. Niin oli kyllä pitkäveteinen tehtävä, että sen sanon. Noin. Sitten ajellaan vaan tää meidän traileri takaisin tänne meidän farmille ja otetaan toimeksianto valmiiksi. Sen takia mä käytän tätä keissiä, että mennään vähän nopeampaa edes. Koska, no, valmetti on hyvä, mutta jos pääsee 10 kilometriä tunnissa nopeammin, niin se on aina plussaa. Ja sit tosiaan sunnuntaina ei tuu videota. Seuraava tulee sit Koskenkylä tiistaina ja sitten taas jatkuu kolme video viikossa. Siitä sillan oli vaan nopeasti. Tämmönen keissi olisi kyllä ihan kiva. Rahaa ei vaan siihen oo. Nyt on tosiaan tuossa 103 tonnia ja sitten pitäisi kehitellä jostain vielä lisää. Saattaa olla, että seuraavan kerran kun sarjolaa tullaan, niin on saatettu muutama tehtävä tehdä. Tai toimeksianto. Ja pavut. Huhtikuuhun joudutaan ottaa. Jos siitä saa 700 euroa enemmän, niin per 1000 litraa, niin kannattavampi odottaa.
Tossa olisi kyllä kans ihan kivan kokoinen tommonen pelto. Mä oon siitä nyt katsellut tässä monta kertaa, että se olisi kiva siitä ostaa. Ostaa pois kuleksemasta. En sit tiedä, vaikka mä tekisin noita toimeksiantoa sen verran, että saatais ostettu se 125 pelto, mutta se on 163 tonnia, että se on aika kallis. Ei haluaisi kaikkia rahaa siihen laittaa heti kiinni. Siellä alkaa ja meidän farmi häämöttämään. Tästä vähän oijotaan. No niin. Kohan päästään vaan tohon lähemmäs meidän. No ajellaan ihan suoraan pihoille asti vaan. Aika likainen toi meidän uimuri, että pitäis vissiin pesasta se vähän. Terveysjaksossa tosiaan nurmen leikkuu jälleen kerran ja vaalien tekoa. Noin, nyt päästään lunastaa toi. 127 tonnia pyrkkäät. Kiitettävästi. Eli toimeksiannosta tuli ton verran ja vaaleista tuli 27 tonnia. Ja sitten tuli noita ympäristötuloja. 413 litraa jäi tonne. Ai jättä. No. Ei se haittaa. Se on vaan niin ärsyttävä, kun tollasen pienen litramäärän takia niin joutuu. Sitten periaatteessa heittää kaksi rundia, kun lähtee myymään. Katsotaas, vaihdetaan toi ihan kunnolliseen. Tossa on trikkeri kansni. Kyllä, sinne nyt enemmän menee. No voi hitsi. Käydään sitten avaamassa tämän. Noin. Josko tonne menis kerralla kaikki? Noin, ja sitten katsotaan, jos me saatais puimurista suoraan kipattua ne tohon. Nostetaan samaan toi yksi kananmunalaatikko tosta. Eli jos kananmunista tulee paljon, jos niistä tuli 1000 litraa. 3357. Tossa nyt on 15 tonnia. Ihan kiva määrä. Mä nyt tot putkea laitan vielä sisään. Meillä pitäisi olla kuitenkin tossa sen verran tilaa. Piha-alueella, että päästään sillä liikkuu. Muistakaa tosiaan pistää videolle peukkuu ja
kanavaa tilaukseen. Liittykää tosiaan Suomi Tope Jyve ja Märit Discordiin. Sieltä sitten löytyy kaikkea kivaa. Noin, se lukittu siihen jo. Traileri perään ja pistetään pillit pussiin. Missäs mulla tää oli? Kai niin se oli tuolla jo. Katsotaan saatasko me. Se on se triggeri tossa. Josko me saataisiin tästä tiputettua. Hyvä. Noin. Nätisti. Toimisikohan nämä ovet nyt vähän paremmin? No, on toikin parempi kuin mitä. Mä en nyt ala tätä pesemään. Oho. Pikku peltivaurioita. Ihan oikeesti, tää on niin ärsyttävä, kun tää ei nyt halua toimia. Siellä on kylvaarakin ihan vinossa. No ei se mitään, puimuri on kuitenkin tallissa. Mut hei, minä kiitän kaikki, jotka tulitte katsomaan ja tosiaan nähdään sitten tiistaina seuraavan kerran Kosken kylässäni. Näihin kuvia tunnelmiin, niin minä tuota oikein mukavaa päivänjatkoa. Se on moro.